Hyvää iltaa, kuulkaas ihmiset. No niin, nyt on sitten mieliala huomattavasti parempi. Ja tämä, mitä mä nyt mainostanut tässä parilla videolla, niin nyt on sitten se ihminen saapunut tänne pariksi yöksi mun luokseni, mistä mä puhuinkin, mikä tulee vaikuttaa, tai ketä, tai hän peräti, tulee vaikuttaa meikäläisen mielialaan ja kaikki aika positiivisesti, koska hän on todella mukava ihminen ja välittävä, tahtoo auttaa toisia ja niin edelleen. Ja niin hän on toisesti auttokin. Siis ei hän ehtinyt olemaan täällä kaupungissa mun kanssa niin kuin vasta pari tuntia. Ja me saatiin niin paljon aikaiseksi semmosia asioita, mitkä mulla on jumittanut helvetin pitkään suoraan sanottuna. Et se oli, me lähdettiin melkein heti niinku postittamaan asiaa, mikä mulla on ollut kauan jo tekemättä. Ja se saatiin hoidettua. Eikä siinä vielä kaikki. Samalla reissulla sitten edistettiin semmoista asiaa kuin meikäläisen tupakoinnin lopettamista. Näin kyllä. Ja hän hyvä hyvyyttäjänsä sponssasi mulle kuuskeipiä ja semmosia nikotiinipussituotekiekkoja ja sitten meikäläinen osti siitä sitten pari itselleen, eli lähtökohtaisesti niinku 8 kiekkoa sitten niinku 16 mg nikotiinipussia. Ja nyt sitten olisi tarkoitus niinku lakata ostamasta tupakkia ja käyttää näitä nyt lähtökohtaisesti sitten niin kauan kuin ne toivon mukaan on laillisia tässä valtiossa. Eli aluksi heti mulla siis särki sen koko kävelyn ajan pää aika perkeleesti, koska mulla on niin kova ollut se tupakan käyttö, että mun nikotiinitarpeet ei melkein tyydyty siitä tupakoinnistakaan. Mutta sitten kun päästiin tänne takaisin kämpille ja ruvettiin testailemaan näitä ja mä pistin niinku 1. Sitten mä pistin niinku 2 tälleen. Siinä aatteessa, että enää kummiskaan toimi tai mitään, niin kyllä muuten ei siinä kauan kestänyt, kun muuten pääsärky loppui heti ja alkoi tulla hyvä fiilis. Olenko nikotiiniriippuvainen? Kyllä. Ja auttaako tää mua pääsemään ryökistä eroon? Kyllä. Toki nyt on vaikea elämäntilanne ja sen takia sitä röökiäkin on kulunut niin paljon. Mutta tätä menoa mun elämäntilanteeni ei kohta enää ole vaikea. Koska mulla on ihmisiä mun ympärilläni, ketkä välittää musta. Ja mä heistä. Tää on aika iso asia. Tää on tosi iso asia. Ja nyt on hyvä tulla tähän partsille tosiaan videoa tekemään täydellä vatsalla. Koska tämä henkilö myöskin valmisti äsken tuossa meidän tortillat. Todellinen ystävä. Todellinen ystävä. Mut no, kaikkea hyvää kaikille. Ja mä olen ennenkin tätä sanonut näillä videoilla, niin mä olen kiitollinen niistä ihmisistä, jotka oikeasti välittää musta. Ja mä pyrin myös antamaan tämän välityksen takaisin, mutta nyt sit tavoite on se, että ei röökivideoita. Nikotiinipussivideoita sitten sen sijaan. Että tapa säilyy, että tullaan tähän parvekkeelle puhumaan paskaa, mutta koitetaan päästä siitä savukkeesta eroon. Näin. Tää on tavoite. Ai niin, toinen tavoite on muuten myös se, että mä rupean itse tekemään taas ruokaa, eli sitä kanaa ja riisiä, jotta sais vähän paremman mielen. Mutta hei, kaikkea hyvää kaikille.